Minä olen Laura Huhtasaari ja olen perussuomalaisten presidenttiehdokas. Valitsin sanan itsenäinen, koska haluan, että nuoret uskaltavat olla oma itsensä, ajatella itsenäisesti ja kunnioittaa muiden erilaisia mielipiteitä. Ja näin Suomi 100-vuonna olen sitä mieltä, että myös Suomen itsenäisyys on tärkeä palauttaa. Tällä hetkellä liikaa päätöksentekovaltaa on siirretty EU:lle. Suomen suurin haaste 10 vuoden päästä on maahanmuuton ongelmat, velkaantuminen ja työttömyys. Ja näiden eteen pitää tehdä töitä. Ajaisin maailmalle demokratiaa ja sitä, että päättäjät pitäisivät huolta omista kansalaisistaan. Ja omista kansalaisista pidetään silloin huolta, kun lasten oikeudet toteutuvat, että jokainen pääsee kouluun ja naisten oikeudet toteutuvat. Ja maassa on turvallista olla ja elää ja asua. Ne maat, jotka saastuttaa, niin niiden pitää leikata päästöjä. Eli laitetaan se vastuu niille saastuttajamaille.